Heipä hei! Moipa! Me ollaan täällä Hualienin huudeilla Taiwanissa. Meillä on tämmönen yksityiskuljettaja nimeltä Jason tänään ohjaamassa meitä. Ja hän toi meidät tällaiselle rannalle, missä kalastellaan. Joo, eli tossa meidän takana on semmonen kalastajakylä ja sen asukkaat on semmosia entisiä Taiwanin alkuperäisheimojen edustajia, jotka japanilaiset aikoinaan toisen maailmansodan yhteydessä amerikkalaisilta oppimillaan taidoilla niin siirsi sitten tänne niin kuin Intian reservaatteihin, niin ne siirsi tuolta vuodelta ja missä ne asu aikaisemmin niin tähän kylään ja nyt sitten kalastaa täällä näin. Ja se tekee ihan hyvin hilloa, koska tuolla oli yhdellä pihalla oli Mersu, kaksi Bemaria ja Lexus. Kyllä, ja Jason ylpeänä sitä esitteli. Nämä on muuten hauskoja nämä kivet, nämä on tämmöistä ihan sileitä littanaa ja nyt mulla on kengätkin täynnä kiviä. Tää ei ole mikään uimaranta. Toi sanoi toi opas meille, että älkää menkö lähelle vettä. Että jos menet uimaan, niin se on yhtä kuin one way ticket to Japan. Että ei mennä sinne. Ja semmonen, mikä nyt ihan semisti jää harmittamaan, mutta jaetaan se teille tiedoksi, niin tästä 3 mailia tuohon suuntaan, niin olisi ihan älyttömän paljon valaita ja delfiinejä kuulemma, mitä voisi päästä näkemään, mutta nyt me ei ehkä ainakaan just tänään niitä päästä näkemään. Joo, nimenomaan täältä Hualienista, niin tässä tän edustalla ne täällä asustelee ja täältä tehdään semmosia venesafareita niitä sit kattomaankin, mutta me ei nyt tarvita valitettavasti ainakaan tänään ehtiä semmoselle kyytiin, koska me tullaan täältä pois, niin me hypätään junaan ja lähdetään matkustamaan kohti Taipeita. Joo, se on semmonen about 3 tunnin junamatka. Junamatka sitten takaisin Taipeihin. Mutta tämmöstä. Ja tuolla vuoren rinteellä niin menee autotie. Siinä on kuulemma ollut aikaisemmin vain yksi kaista, että nyt siellä on useampi. No, bussilla kesti 8 tuntia matkustaa Taipeihin, kun joutuu aina odottelemaan tuossa sitten vastaantulijoita. Ja katsoppa mikä möllykkä siinä on tuolla piikkikala. No niin. Pallokala. Niin 8 tuntia tosiaan ja en mä halua koskea siihen. Hyi, kuollut kala. Ja semmonen. Ja sitten siellä tosiaan, kun se on ihan pystysuora tuo seinämä, niin sieltä tippu kiviä bussin päälle ja välillä joku bussi tippu mereenkin sieltä ja tämmösiä uutisia. Jep. Että näin. Mutta tässä on joo, paikallisten vähän erilaisia, erinäköisiä veneitä sitten myöskin. Nyt mä alan tyhjentää kenkiä hiekasta. Sepä se. Nonni.